päivää, eli nyt tuli aika erikoinen maali. Eli näin mä tein tällaisen liikkeen, sitten mä pyöritin tätä koko ajan, pyöritin, sitten menin keskelle, syötin, lauoin, meni tohon ja meni tänne, siellä syötti meidän laukasin ja nuo numero 24 Janne Peronen otti jäähy ja tuli samalla maali. Erikoinen. Ja voitin silloin 6-1. Laukaukset ovat 23-20. Näin. Siinä. Maali. Jesse Puljujärvi 55 ja Kampitus J. Pesolaselle 55. Eli aikamoista. Eli nähdään esikosalla. Katkaunit naiset ja moikka.